tultiin tänne Kuhaanniemen tämmöselle venneenlaskupaikalle ja täältä on tosiaan näkyvyyttä vähän joka nurkalle. Tänään pitäisi olla täällä Kajaanin suunnassa niin ihan ok settiä, että kello on noin 11 ja ensimmäiset töppyrät tosiaan näkyy tuolla. Kahtellaan, mielenkiintoinen päivä. Pohja näyttää hyvältä. Niin. Tuolla tummuu aika paljon tuolla. Jäänköhän mä tuohon alle just sisälle? Meidän kannattaa kohta jäädä tähän. 3 kilometriä on siihen pelloille. Joo, jäähänsikö tuohon? Teessä saattaa ihan pituusti vettä. Niin. Onko tuo? Tähän. Niin, tähän näin, tähän, tuohon. Joo. Sehän nähtee ihan alas meillä. Kyllä, tuo on vaan toispuolleinen. Sillä se näyttää tutkassakin kyllä. Kyllä se vaan salamo on ihan maan perkeleistä. Salamo on? Niinpä. Koko ajan kiinni. Äkkiä on sade. Ai vittu, onko hyvän näköinen. No. Mä en tiedä kyllä kannattaako me hyvin ei, paljon. Ei paljon mennäkään. Tuossa on lähipelto. Nähdään tästä helvetin hivittu rakeen. Ei mennä kyllä niin pitkään. Ei mennäkään, mä etin tässä just meille peltoa. Ei muuta kuin eeli. Hyvä tieyhteydet on tässä, kun pystyy vielä valihtemaan sille, että suihdataan tuon pyöryn eteen, mitä tuossa oli. Mä on helvetin hyvä. Mä pelvasin ihan hyvältä sasemaan tuon perkille. Tosi hyvin on tieyhteyksiä, kun katsotaan. Pystytään palloilemaan tuossa vähän eri paikkaa. Joo, nyt minäkin alan innostua tästä, kun alkaa struktuuria olla, niin kohkaus alkaa olla kovaa. Elää vielä, saattele, saatana. Hyvän näköinen. Tuohon pitää taas ajaa eilen. Oi vittu, mitä hieno paukku. Meikälä. Tuo on ihan lähellä, kohta kumaa. Siinä on hyvää liikettä tuossa pohjassa. Tuo ainakin kolistelee. Ja kolistellaan vähän turhan lähellä. Jostakin vähän tunnustaa. Chosee päällä ja koitetaan päästäänkö tämä ettei. Hyvältä vaikuttaa, tämä on suhteellisen hidas liikkeinen kuitenkin ja me ollaan aika hyvissä asemissa.
siinä huukee kauheesti. Katoppa sitä, on mun WhatsAppi tullut. Antti laittanut. Just silloin kun oltiin siinä. No, siis siinä oli se ihan selvä suppila ja tuossa minun mielestä yrittää nyt uutta. Antti laittoi yläpuolelle se tuntikuva. Ja jos se ensimmäinen... Oota, minä kyllä se kaavetaan. Se on sitä, että aika tuttu kuvahan tuossa on. Joo, kyllä. Eikä oo siinä. On Claire kuitenkin kaikki hetkiössä. Tuossa on nyt suppilapilvissä. On ihan varma suppi. Niin tuolta tuo alaspäin. Tuo alaspäin. Siinä tuo alempi möykky siinä pyörii varmaan kanssa. Että ei pysty oikein tästä näkemään, mutta kyllä se sille ainakin näyttää. Tää sitten karkuu. No niin. Sehän se on niin vielä.